Tervetuloa Sappeelle. Täällä on meidän 6 huvilan aluerakentamishanke käynnissä, josta 5 on pystyssä ja 6. hirsirunkoa pystytetään juuri. Lähdetään katsomaan. Tämän mallin itsessään suunnitteluhan lähti liikkeelle meidän mallistomallista, josta lähdettiin sitten räätälöimään tähän alueelle oman näköinen malli. Pääosin tämmöiset, niin kun tehdään aluehankkeisiin, matkailukeskuksiin, laskettelukeskuksiin, urheilukeskuksiin, tiivistä rakentamista, niin hyvin usein se on pääty. Molemmista päädyistä on aukot ulos, mistä tulee valo, mistä tulee näkymä, ja sitten sivuseinät on yleisesti ottaa hyvin tiiviis, ettei sieltä tule näkymää viereisiin rakennuksiin. Painumaton hirsiä mahdollistaa tämmöisten isojen ikkunapintojen tekemisen ja tämmöisen modernin arkkitehtuurin, mitä nykyään oikeastaan joka paikkaan rakennetaan. Meidän ei tarvitse ottaa painumisia enää huomioon tällä hirrellä. Ja hyvin paljon rakennetaan nimenomaan tämmöistä arkkitehtuuria juurikin matkailukeskuksiin. Hirsitalohan on nopea pystyttää ja meitä ei oikeastaan mikään vuoden aika pelota, vaan talvellakin on erittäin hyvä pystyttää hirsiä. Talvi on itse asiassa, me suositellaankin jossain määrin sitä pystyttämistä talvella, koska silloin ei tarvitse suojauksia tehdä niin paljon ja se hirsi itsessään pysyy pystytysaikana niin tosi puhtaana. Tämä itse kohdehan on niin kuin yritetty kustannustehostaa neliöt mahdollisimman hyväksi tässä näin. Tässä on alakerrassa 2 makuuhuonetta, sinne saadaan pari sängyt molempiin puoliin. Sitten tulee iso tila, niin kuin yhteinen tila, missä on tupakeittiö, eli siinä on oleskelutilat, keittiöt. Yläkertaan tulee vielä 2 makuuhuonetta lisää ja sitten tulee parvi, mihin saa levitettävää sohvaa. Eli tämmöiseen näin vähän yli 100 neliöiseen me saadaan 10 makuupaikkaa, mikä on aika tehokasta rakentamista tämmöiseen keskukseen nimenomaan. Sappeen mallisto, mikä tähän on suunniteltu, niin meillä on otettu lähtökohta meidän mallistosta tähän näin, josta on sitten lähdetty suunnittelemaan arkkitehdin kanssa tähän miljööseen kautta alueeseen sopiva talomalli, jota on lähdetty sitten monistaa tässä niin kuin nyt 6 kappaletta. Tässä kohteessa on mäntyhirsi 204 eli 20 senttiä paksu hirsi ulkokehässä. Vaihtoehtojahan meillä on mänty tai kuusi. Mikä oikeastaan nykypäivänä niiden ero on, niin männyssä on tietysti vähemmän oksia ja oksat on isompia. Ja kuusessa taas on enemmän oksia ja ne on pienempiä ne okset. Nykyään semmoinen vanha ajattelumalli on ehkä se, että kuusi on niin kuin luontaisesti on vaaleampi, mutta nykyään UV-suojat on niin hyviä. Eli tavallaan, että jos tämän haluaa jättää valkoiseksi männyssäkin, niin se on mahdollista ihan samalla lailla kuin kuusessa. Tietysti käsittely on hyvin oleellinen, että koska se tehdään. Että se pitää tehdä sitten hyvin nopeasti, kun itse seinät on asennettu se UV-käsittely tänne sisäpuolelle, ettei se lähde tummumaan se puu. Ja tässä nyt näkyy isot ikkunat. Tästä yleensä näistä ikkunoista avautuu se paras näkymä, mikä se onkaan. Tässä se on metsä, mikä tuolla näkyy. Mutta sehän voi olla sitten laskettelukeskuksissa rinteet tai mikä tahansa. Ja tämä on sitä nykyarkkitehtuuria ehkä mihin tavallaan semmoinen tiivis rakentaminen tehdään. Tähän mahtuu levitettävä sohva, tähän saadaan majoittua muutama ihminen, jos haetaan niitä niin kuin maksimimakuupaikkoja näissä tiloissa. Ja tähän saadaan ihan hyvän kokoinen keittiö, 8 hengen ruokapöytä. Ja tässä on semmoinen yksityiskohta, mihin voidaan vähän kiinnittää huomiota. Niin tässä tämä seinäke, mikä näkyy ulkona, on tehty runkorakenteisena hirsipaneelista ja sitten sisäseinä on massiivipuuta hirttä. Ja profiili on tuossa hirsipaneelissa täysin identtinen, mikä on tässä meidän hirressä. Niin tavallaan sillä pystytään häivyttämään ja saada ehkä sitten kustannusoptimoituja ratkaisuja tehtyä. Esimerkiksi tuohon ulkoseinäkkeeseen on nyt optimoitu silleen, että ollaan todettu, että se on edullisempi tehdä tuohon
tilaan runkorakenteisena ja hirsipaneloida molemmin puolin. Me ollaan tehty ammattirakentajille rivitaloihin ja kerrostaloihin omat manuaalit, mitkä helpottaa suunnittelua. Kerrostaloihin tietysti ei pysty lähteä rakentamaan ja suunnittelemaan valmiita mallistoja, vaan ne on aina tapauskohtaisesti suunniteltava, mutta me ollaan perusperiaatteet luotu tämmöiseen manuaaliin, jotka sitten pystytään ottaa huomioon siinä itse rakennesuunnittelussa ja aluesuunnittelussa. Ja rivitalopuolelle me ollaan tehty ihan oma mallisto, tämmöinen funktiomallisto, josta on niin kuin erillistalosta, paritalosta, rivitaloihin, 1-2 kerroksisiin rakennuksiin. Ne on hyvin muokattavissa olevia ja ne on mietitty tälleen niin kuin modulaarisesti ne rakennukset, eli niitä pystytään lähteä sitten venyttää, kaventaa, tekemään niin kuin tietyssä mittakaavassa niin kuin muutoksia niihin sen tontin vaatimusten mukaisesti. Monet kaavat nykyään on tarkoitettu jo massiivipuulle ihan johtuen siitä, että massiivipuu on luonnollisin tapa tehdä vähähiilistä rakentamista. Puu itsessään on hiilinielu. Viime vuonna me toimitettiin noin 1000 taloa ja niiden hiilidioksidipäästöt sitoo saman verran kuin 14 000 autoa vuodessa ajaa. Meidän hirsihän tehdään 6 eri lamellista. Ja painumattomuus saavutetaan sillä, että tämä keskimmäinen lamelli on nostettu pystyyn täällä sisällä. Se aiheuttaa sen, että tämä niin kuin elää kautta painuu saman verran, mikä pystyrunkorakenteisissa taloissa tämä painumattomuus niissäkin on. Hirret tulee työmaalle niputettuna ja tehtaalla lajiteltuna. Pääosin pyritään siihen, että ainoastaan yksi hirsinippu tarvitsee avata kerrallaan, mikä asennetaan suoraan paikalle ja sen jälkeen hypätään seuraavaan nippuun. Tämmöisen hirsirakennuksen 2-kerroksisen, noin 110-neliöisen rakennuksen pystyttämiseen menee noin 1,5–2 työpäivää ennen kuin päästään kattoa asentaa päälle. Eli tavallaan erittäin nopeasti tämmöiset rakennukset saadaan säältä suojaan ja saadaan levypinnalle katot myös. Tärkeä asia huomioida, kun me asennetaan hirsirunko, niin se on molemmilta puolilta heti käyttövalmis, eli valmis pinta, pois lukien pintakäsittely. Sitä ei tarvitse massata, sitä ei tarvitse nauhoittaa eikä mitään muutakaan, vaan se on heti valmis. Jos sulla on joku hanke mitä olet lähdössä kehittämään, niin tämä funktiomallisto on varmasti hyvä lähtökohta lähteä viemään asiaa eteenpäin. Me ollaan tehty niihin rakennuksiin valmiiksi jo rakennesuunnittelut, perustusten suunnittelut, YM. Me ollaan vuodesta 1958 asti toimitettu ja tehty näitä rakennuksia ja lukuisat innovaatiot. Muun muassa painumaton hirsi on tullut meidän suunnittelun tuotekehityksen pöydältä noin 20 vuotta sitten ja meillä on merkittävä etumatka painumattoman hirren kanssa verrattuna muihin toimijoihin. Laatuvaatimukset on tosi tärkeä asia meille honkarakenteella ja ne oikeastaan tulee lähinnä meidän viennin kautta. Japani on yksi iso merkittävä vientimaa, jossa on maailman tiukimmat laatuvaatimukset ja meidän kaikki rakennukset pohjautuu laadun puolesta samaan tasoon. Lähti se sitten Japaniin tai lähti se sitten Suomeen johonkin. Honka on aktiivisesti mukana myös hankekehityksissä. Meihin ottaa hyvin paljon yhteyttä eri maanomistajat, joilla on joko kaavoitettua maata tai kaavoittamatonta maata ja tarjoaa sitä meille. Ja niitä me kehitetään yhteistyössä sitten rakennusliikkeiden kanssa, mutta mahdollisesti myös välillä kunnat tarjoaa meille, että lähdetään kuntien kanssa myös tekemään tämmöistä hankekehitystä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että tehdään niin kuin aluesuunnitelmat, L1-tason suunnitelmat alueesta, tai sitten lähdetään tekemään mahdollisesti johonkin kunnan kilpailutuksiin yhteistyössä rakennusliikkeiden kanssa tämmöisiä kilpailutusaineistoja. Honkarakenteen osuus tämmöisissä hankkeissa on, me tehdään ulkoapäin valmiiksi perustusten päältä, eli se pitää sisällään yleisesti ottaen hirsirungon.
Vesikattorakenteet, yleensä ei asenneta sitä pintakatetta sinne, vaan asennetaan yleensä sitten joko ruodelaudalle tai sitten aluslaudalle se. Ja sen jälkeen kaikki ulkopuolelle tulevat pystyrunkorakenteet, mitkä yleisesti ottaen paneloidaan hirsipaneelilla, ja ovi- ja ikkunoiden asennusaukkoihin sekä sitten yleisesti asennetaan myös terassin rungot. Jos mietitään sitten, että mitä rakennuttajalle itselleen jää niin kuin hoidettavaa, niin maansiirtotyöt, perustukset, sisäpuolelle tekniikka, eristäminen ja sitten kaikki sisätyöt, mitä siihen liittyykään, kiintokalusteista sisäseiniin, laatikostoihin, mitä siihen ikinä kuuluukaan. Omakotitaloistahan rakennetaan jo 25% hirrestä. Se on varmasti ammattirakentajillekin kilpailuvaltti, mikäli hirsi valitaan omiin hankkeisiin, koska omakotipuolelta on todistettu jo, että kysyntää on, mutta tarjontaa ei ole. Monet päiväkodit, koulut, hoivakodit, muut yleiset rakennukset, julkiset rakennukset tehdään hirrestä jo sisäilman terveellisyyden takia. Terveellisyyden lisäksi hirsirakennus on ekologisesti kestävä rakennus. Meillä on hyvinkin pitkäaikaisia hirsirakennuksia Suomessa, vanhoja kirkkoja, mitkä on monia satoja vuosia. Että tavallaan tämä on niin kuin pitkäaikaista rakentamista, mitä tässä pyritään, ja meidän suunnittelu ja tuotekehitys tähtää siihen, että mahdollisimman pitkäkestoisesti tehdään asioita. Meidän tuotteet on laadukkaita, mitä valitaan meidän taloihin, ja muutenkin meidän suunnittelu on isossa ja tärkeässä roolissa tämmöisten hankkeiden onnistumisen kannalta.